Missä sä olet nyt? Täällä kotona. Niin siis tarkoititko sä ajatuksissa? Kyllä. Helvetissä! Oli ihan vielä hypnoosissa. No ei se mitään. Yritetään uudelleen. Mitäs jos mä Vaitala. noita rumpua saatais paikalle pari Maahanmuuttajia. Ja se on ihan kokonaan Lassen ansiota. Ihan tunnustettu hoitokeino. Idiotti. Se vaan edellyttää täydellistä rentoutumista. Keskittymistä. Mä yritin ihan täysillä muistaa ne hetket ennen sitä räjähdystä, kun mä haluaisin muistaa mun kuoleman. Palataan niihin kahvilan tapahtumiin myöhemmin. Voi hemmetin helvetti. Että minnekään. Luettelen numerot 10 alaspäin. Tuuli hyväilee ihoasi. Voi helvetti. Seuraavaksi siirry toiseen hetkeen juuri ennen häitäsi. Onks Salla nyt mukaan? Helvetissä. Kuorsaako ihmiset? Helvetissä. Joskus, Salla missään hypnoosissa on. Sehän on... kun näin käy, jos asiakas on kovin väsynyt. Mutta yritetään uudelleen. Hei. Vittu. Salla on kokenut paljon, tarvii lepoa. Meillä on tässä hoitokeski. Ja nyt sinä pidät turpas kiinni. Luultavasti vika oli sun skeptisessä asenteessasi. Haluut sä turpaas? Vitun läski paska. Omoi. Lasku tulee perässä. Turpo kiinni.